Haluatko sä? Ei kiitos. Kato, mulla on toi hammaslääkäri sitä sanonut, että mä en saa syödä karkkia. Pelkurilla. Taasko sä roikut Sebastianin kinkereillä? En mä mitään roiku. Isabella. Miksi sä oot ton hirviön kaa? Siis ihan sairas nalkuttaja. Oliks pakko? Miksi sä annat ton pojan pörrätä sun kintereilläs? Mitäs sulle kuuluu? Musta tuo poika on jotenkin outo. Eikö sillä nyt ole oma-ikäisiä kavereita? No ehkä ne ei ymmärrä sen. Ja säkö ymmärrät? Kyllä. Ihan kiva, että susta löytyy tommonen pehmeämpikin puoli, mutta ei sun nyt sille mitään isä tarvi leikkiä. Toivottavasti, että mä en leikin mitään. Mä oon. Hyvä, hyvä, hyvä. Pojalla on kato varmaan ihan oikeakin isä.